takaisin. Antti keskittyy tuolla näköjään olennaiseen. Mietitään me. Muuttaisi sen tyylilaji. Mitä se voisi olla? Onko se Anssi? Kertooko meille blues? Mikä? Soitammeko blues? Soitetaan bluesia. Soitammeko hitaan bluesin vai tämmösen meditaatiosen suflen? Jyri, tuu siihen soittaa bassoa tähän. Jyri. Kumpi keskitempainen Texas Shuffle vai hidas blues vai Chicago Shuffle? Mikäs meitä? Ei kuule. Chicago huusaa niin kyllä. Tiedä sen. Ja varmaan kaikki blues menee niinku Aasta periaatteessa. Ja onks tää muuten, hei, onks tää duuri vai molli blues? Mitä Chicago? Onks se niinku iloinen vai surullinen? Chicago surullinen. Eikä kun vedetään duurissa. Tää on kuitenkin iloinen asia. Talonrakennus Chicagossa. Joo, Aasta menee. A menee ja A-duuria ja luesimaa. Antti, talonrakennus on aiheena. Talonrakennus, blues. Lappeenrantalaisittain. Rakennus.
Seuraavaksi on sellainen mustavalkoisista linnuista